Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tänään jatkuu kauhukuu ja koska tänään, kun tämä jakso tulee ulos, on Halloween, niin täytyyhän sitä joku Halloween-elokuva arvostella. Ja tällä kertaa arvostelussa on siis Halloween-elokuvasarjan 6. osa, eli Halloween The Curse of Michael Myers, joka itse asiassa täyttää sopivasti 30 vuotta, sillä tämä leffa tuli vuonna 1995. Mä katselin osat 4 ja 5 pari vuotta sitten ja arvostelinkin ne, mutta 6. osa jäi silloin katsomatta, joten mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki ottaa se arvosteluun ja käsittelyyn. Ja jos haluat tosiaan tietää, mitä mieltä mä olin osasta 4 ja 5, niin kannattaa käydä katsomassa. Sen lisäksi mulla on muutamia muitakin Halloween-leffojen arvosteluja kanavalla, joten kannattaa käydä vilkuilemassa vaikka näin Halloweenina, jos haluatte tietää, mitä mieltä mä olen tästä elokuvasarjasta. Ja totta kai täytyy muistuttaa, että hei, jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukku, jos tykkäät tästä, pistä kanava tilaukseen, muistutukset kellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Ja sen lisäksi, jos haluat tukea kanavaa muilla tavoin, niin Leffahullu-kanavan jäseneksi voi liittyä. Sillä tavalla tuet kanavaa, meikäläistä, ja saat nimesi näkyville johonkin videoon, mutta näet myös jaksoja esimerkiksi ennakkoon, kun olet kanavan jäsen, joten aina kannattaa liittyä jäseneksi. Siellä on kaikennäköistä mukavaa jaksoa jo valmiina katsottavaksi. Okei, Halloween The Curse of Michael Myers. Tämä leffa jatkaa 5. osan tarinaa, tai sitä mitä nähtiin jo 4. ja 5. Eli tämä on vähän niin kuin oma trilogia periaatteessa. Mutta nyt tästä tulee isommin mukaan tämmöinen Thorn-kultti, joka palvoo Michael Myersia. Ja sillä kultilla on joku tavoite, että aina pitää olla joku tappomasina, ja joka sitten tappaa jollekin tai jonkun takia, mikä meni vähän ohi. Siis jotain ihme, palvelusiko ne jotain pakana jumalaa tai jotain, ja ne halusi, että on joku suurempi pahuus, joka sitä aina tappaa niin kuin, heidän puolestaan tai jotain, tai Michael Myers oli niin kuin tämä entiteetti ja jotain jossain. Edellisen leffan tapahtumista on kulunut se 6 vuotta, ja Michael palaa jahtaamaan siskon tyttöä Jamietä ja tämän juuri syntynyttä vauvaa. Tarinassa siis mennään juuri siihen, että tämä edellisessä 2 leffassa ollut tämä pikkuinen Jamie on tässä jälleen kerran mukana. Mutta siellä on muitakin tuttuja hahmoja, esimerkiksi eläkkeellä oleva tohtori Loomis, sekä sitten nuoren Paul Ruddin näyttelemä Tommy Doyle, josta on tullut nuori aikuinen, ja hän on sitten varautunut Michaelin paluuseen. Tommy Doyle on siis se hahmo, joka ekassa leffassa oli pikkupoikana, jota Laurie Strode oli lapsena vahtiin hommissa katsomassa, joka sitten selvisi siitä Halloween yöstä ja Michaelin hyökkäyksestä. Ja totta kai yllätys, Michael palaa jälleen Haddonfieldiin, jossa Halloweenin vietto on ollut kielletty viimeiset 6 vuotta, mutta nyt on sopivasti Halloween, ja siellä sitten vähän vietellään taas Halloweenia, ja Michael pääsee vauhtiin. Tässä leffassa on myös mukana Stroden talon uudet asukkaat, jotka on myös sukua Strodelle siis, ja he joutuvat sitten Michaelin kohteiksi myös. Tämä on siis aika lailla semmoinen, että mitä jos pelkkä sarjanmurhaaja mörkö, joka on myös jollain tavalla periaatteessa kuolematon, ei riitä, vaan tuodaan mukaan tämmöinen outo kultti, ja sitten tämä mörkö jahtaa kaikkia sukulaisia, koska hänellä on joku outo yliluonnollinen side näihin, tietää missä ne liikkuu kai tai jotain. Ja hitto vielä tässä leffassa on niin tyhmää myös se, että Michael on ihan sekunnissa joka puolella. Hän jahtaa kaikkia. Ja jostain syystä ihan random tyyppejä käy lahtaamassa toispuolella kaupunkia.
kaveri on puhunut hetki sitten Michaelista, se käy tappamassa sen sopivasti, ja sitten se on taas toisella puolella kaupunkiin tappamassa ne tiettyjä päätyyppejä tässä tai näin, ja on nyt ihan oikeasti, ja tämä leffa on oikeastaan aika paskaa suoraan sanottuna. Siis tää on todella kökkö jatko-osa. Tää yrittää turhaan kikkailla tämän Loren kanssa, keksii siihen jotain kaiken maailman outoushärpäkkein lisää ja siis tää leffa on just semmonen niinku pienen budjetin kauhuleffa tyylinen, joka näyttääkin oikeastaan aika huonolta. Siinä on muutama koremurha, mutta niin naurettavan ylilyöviä, että oikeasti niin kuin naurattaa. Tämä leffa ei ole järin pelottava. Tässä on ihme kamerakikkailuja ja tehostekikkailua kuolinkohtauksissa, jotka on aika saakeli rumia typeriä, siis ne kikkailut. Mä tykkäsin kyllä niistä edellisestä parista osasta, mutta tää ei enää kyllä sit niinku ollenkaan. Tää muistuttaa jotenkin niitä todella kökköjä Friday the 13th jatko-osia, jotain niinku, missä niinku homma karkas tosi paljon käsistä, niinku jotain 8 tai 9, mitä näitä oli oikein semmosia, että tää on aika samanlainen. No puhutaan vähän näyttelijöistä. Kuten mä sanoin, tässä on Paul Rudd, nuori Paul Rudd ihan ensimmäisten isojen roolien äärellä. Hän on ihan ok, hyvä. Paul Rudd vähän tämmöisenä erikoisena, vakavana kaverina, joka sitten siellä yrittää vihdoin päihittää Michael Myersin, koska hän on varautunut Michaelin tulemiseen koko elämänsä siellä tyyliin. Ja ihan semmonen ok, vähän vakava, semmonen vainoharhainen, muuten vaan semmonen vähän hahmo. Donald Pleasence palaa jälleen tohtori Loomisin rooliin. Hän on selvästi jo vähän vanha tätä leffaa tehdessä, ja Loomis on vaan semmonen vanha käppänä, joka horisee samoja vanhoja Myers on paha, evil Myers ja niin poispäin juttuja, ja se on vähän semmonen valitettavasti tämä oli Donald Pleasencen vikoja rooleja, koska hän kuoli aiemmin samana vuonna, kun tämä leffa tuli, eli 95. Sitten tässä nähdään Marian Hogan, joka on Cara Strode, eli tämän leffa, siis tämä on Laurie Stroden Otto-perheen jotain sukua, joka on sitten leffan uusi Laurie Strode, uusi Jamie Lee Curtis, mutta aika huonolla ja väsyneellä menestyksellä. Mitchell Ryan näyttelee tohtori Bunia, eli tämmöinen lääkäri, joka koittaa saada tästä tohtori Loomista takaisin töihin eläkkeeltä, ja he ovat jotain vanhoja kollegoja ja tuttuja keskenään. Muissa rooleissa oli Kim Darby, Bradford English, Keith Bogart, J.C. Brandy ja Kevin Gardner sekä George P. Wilbur näyttelee jälleen Shapea, The Shape, a.k.a. Michael Myers. Jännä, että hän on pari jatko-osaa näistä tehnyt, mutta ei edes esimerkiksi peräkkäisiä. Leffan on ohjannut Joe Chappell ja kirjoittanut Daniel Farrand, ja siis jos tämä ei olisi Halloween-leffasarjan jatko-osa, niin mä en antaisi edes näin paljon pisteitä, arvosanaa näin korkeata, kun mä nyt annan. Ja mä annan arvosanaksi täällä 5/10, eli tää on aika luokattoman huono leffa. Tää on leffa, minkä mä oon myös nähnyt vain yhden kerran aikaisemmin. Ei siis siksi, että olisi niin huono, vaan mä oon aika myöhään tän nähnyt. Mä olin varmaan nähnyt jo monet jatko-osatkin tämän jälkeen tulleesta H20 ja Resurrectionit ja niin poispäin, jotka on siis selkeästi parempia kuin tämä, vaikka se Resurrection on kauhean erikoinen muistaakseni ollut. Mutta tämä on kyllä aika luokattoman huono. Tämä päättää tämän tarinan, tämän kolmiosaisen trilogian, mikä tämä niin oli. Ja sitten kun H20 tehtiin niin seuraavaksi tämän jälkeen, niin sehän unohtaa nämä kaikki
jatko-osat sitten ja lähtee niin kuin suoraan siitä, mihin eka päättyi vai toka. Mutta siis suoraan jatkaa sitä Laurie Strodin tarinaa. Ja niin, että hän kohtaa Michaelia sitten, ihan kuin sinne ei olisi välissä tapahtunut näitä asioita. Ja sitten tehtiin remakeit, jotka sitten taas on ihan oma versio. Tai sitten taas ne ihan uudet leffat, mitkä taas unohtaa kaikki jatkosat ja näin. Niin meni vähän sekavaksi jo siinä vaiheessa. No joo, mutta en mä pysty suosittelemaan tätä kellekään. Jos olette nyt Halloween-leffan faneja tai leffasarjan faneja ja olette nähnyt ne, niin joo, mutta mieluummin ei kannata tätä katsella, vaan kannattaa ehkä unohtaa kokonaan ja katsoa jotain ihan muuta. Laita kommentteja. Ootko sä nähnyt tämän leffan? Mitä mieltä sä oot tästä? Mikä on sun mielestä paras Halloween-leffan jatko-osista? Ja mitä mieltä sä muuten oot Halloween-leffasta? Katsotko sä Halloweenina aina jonkun Halloween-leffan tai useamman tai jotain muuten vaan kauhua? Tai ootko sä katsellut nyt lokakuun aikana kauhuleffoja? Ja mitä sä oot katsellut? Pistä kommenttiin. Täytyy myös mainita, että jos haluat ostaa kulttileffoja, kuten vaikka kauhuelokuvan Don't Go in the House, josta on juuri aiemmin tällä viikolla tullut arvostelua kanavalla, niin kannattaa käydä katsomassa. Kulttileffakaupasta löytyy, siellä kun käyttää koodia leffahullu, niin se saa 10% alennusta. Kannattaa käydä katsomassa, siellä löytyy kulttileffoja, leffoja, jotka on jäänyt vähän vähemmälle huomiolle tai on noussut klassikoiksi myöhemmin. Vaikka juuri tällaista 70-80-luvun taitteen tämmöistä pienen budjetin indie-kauhua, tämmöistä vähän TV-elokuvatyylistä kauhua, niin löytyy sieltä. Tai semmoisia, mitä ei välttämättä ole niin kuin isolle huomiolle, tai ei tänä päivänä pahemmin puhuta, niin meikäläinen arvostelee aina kulttikamaa jaksoissa näitä, ja sitten sitä leffaa voi käydä katsomassa, ostamassa itselleen kulttileffakaupasta, ja sitten saa pienen alennuksen, kun käyttää sitä koodia leffahullu, joten kannattaa käydä katsomassa. Ja ota Leffahullu somekanavat haltuun, Instagramia, TikTokia, Facebook-sivustoa, Facebook-ryhmä Leffahullut, Leffahullun Discord-kanavaa. Niin kaikki voi tulla laittamaan kommentteja, tai sitten YouTubeen tai Spotifyhinkin voi laittaa kommentteja vaikka juuri tästä Halloween-leffasta tai mitä vaan sarja- ja leffa-aiheesta. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Hyvää Halloweenia kaikille. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.